Ensimmäisiä havaintoja kirjanpainajapuista tai oikeastaan metsätuhosta niin tapahtui 2018-2019 keskuspuistossa. Löydettiin yksittäisiä puita ja pieniä puuryhmiä ja todettiin, että nyt on jotain vialla ja ruvettiin miettimään sitten yhteistyötä, että miten koko Forest voisi tuolla meille siihen lisää tietoa ja tietotaitoa siihen meidän ongelmaan. Helsingin kaupungille tehtiin heidän tarpeisiin sopiva kartoitus, joka piti sisällään satelliittikartoituksen lisäksi myös muita hoitotoimenpiteitä, kuten tuoreiden kirjanpainajapuiden tunnistamisen maastossa sekä laajan asiantuntijaraportin. Forest Health-analyysissä tuotetaan tietoa metsän terveydentilasta kartoittamalla puuston kuolleisuutta satelliitti- tai ilmakuvien avulla. Metsätuhojen kartoitus ja analyysin laajuus suunnitellaan aina tapauskohtaisesti asiakkaan tarpeiden ja toiveiden mukaisesti. 2020 oli ensimmäinen kerta, kun tehtiin yhteistyötä koko Forestin kanssa, ja silloin perustettiin keskuspuistoon 4 tämmöistä 20 hehtaarin koealaa, ja joista 3 on semmoisia koealoja, missä tehdään hoitotoimenpiteitä, ja 1 koeala on niin kuin verrokkikoeala, ja se on siellä Hautialan metsä-nimisellä luonnonsuojelualueella se koeala. Tavoitteena on, että on seurattu niitä koealoja, että miten kirjanpainajatuhot on edennyt siellä. Nämä koealat perustettiin semmoisiin kohtiin, missä oli eniten kirjanpainajatuhot päässyt liikkeelle. Forest Health-analyysi tunnistaa kuolleet puut jopa 95% tarkkuudella. 2 eri ajankohdan tilannetta vertaamalla saamme tietoamme, missä tuhot ovat pahentuneet ja kuinka paljon puuston kuolleisuus on lisääntynyt. Näin ollen tarvittavat toimenpiteet voidaan suunnata tuhoista eniten kärsiville alueille. Tutkimusyhteistyö, mikä lähti Samuli Junttilin kanssa liikkeelle, niin siinä oli selkeästi yksi tavoite se, että saadaan kustannustehokkaasti mahdollisimman paljon tietoa Helsingin kaupungin metsistä. Yhteistyö tapahtuu koko Forestin kanssa sille, että me saadaan heiltä tietoa siitä, että missä kunnossa kaupungin metsät on. Saadaan myös ihan käytännön konkreettista maastotyöapua heidän ammattilaisiltaan, jotta pystytään sitten tekemään oikeat päätökset siellä maastossa. Me toimitetaan asiakkaille kuolleiden puiden paikkatiedot, jotka voidaan integroida asiakkaan käytössä olevaan metsätietojärjestelmään. Kuolleiden puiden sijainteja voidaan käyttää mahdollisten toimenpiteiden suunnittelun tueksi. Tämän lisäksi me tuotetaan karttoja, joiden avulla metsätuhotilannetta on helppo visualisoida ja kokonaistilanteesta saadaan nopeasti käsitys. Kirjanpainajatuhojen kartoittamistyö, niin se on kuitenkin niin spesifiä ammattitaitoa, että Helsingin kaupungille ei ole siihen omia tavallaan kyvykkyyksiä. Eli sen takia me ollaan käännytty alun perinkin sitten ammattilaisten, ketkä on erikoistunut tähän asiaan, niin heidän puoleensa. Ja sitä kautta me saadaan sitten paljon tietoa sekä omista metsistä, niin kuin mä sanoin aiemmin. Sitten saadaan myös sitä tietoa, että mitä siellä tavallaan voidaan tehdä siellä sen kirjanpainajatuhon torjunnan eteen. Projektista tuotetaan myös kattava asiantuntijaraportti, jossa kuvataan sekä tutkimuksen aineisto, menetelmät ja tulokset, että toimenpideehdotukset. Kun vuosittaisella seurannalla niin saadaan valtavan paljon tehokkaammin se tieto ja meille itselle sitten käsitys, että minkälaisessa kunnossa Helsingin kaupungin metsät on. Kun alkavat metsätuhot tunnistetaan riittävän ajoissa, voidaan oikeanlaiset hoitotoimenpiteet kohdistaa näille tuhosta kärsiville alueille. Yhdenkin kesän aikana kirjanpainajan tappamien puiden määrä voi moninkertaistua. Koko Forestin kanssa on mennyt kyllä tosi hyvin yhteistyö ja asiat on hoidettu niin kuin on sovittu ja molemmat osapuolet on pitänyt lupauksessa, niin on ollut erittäin hyvää yhteistyötä. Siinä vaiheessa, kun Minna Blomqvist tuli mukaan meille käytännössä yhteistyökumppaniksi, niin Minnan kanssa on voi sanoa, että äärimmäisen hienosti on hommat toiminut. Että sekä metsurit että meidän työjohto on kyllä kehunut Minnaa, että on mukava tehdä yhteistyötä ja tulee hyviä pointteja ja sitten oikeanlaisia määritelmiä, että mitä puita otetaan pois ja mitä ei. Me tehdään yhteistyötä Helsingin kaupungin kanssa Helsingin metsien terveyden ylläpitämiseksi ja tuhojen laajenemisen estämiseksi.